Hei Pirjo Niinivirta. Joo. Kiitos, että tulit tänne. Meillä olisi vähän kysymyksiä nyt sinulle, mitä ihmiset on miettinyt, koska sä oot 3. kauden kaupunginvaltuutettu, oot maakuntavaltuutettu, hyvinvoinnin ja terveyden edistämislautakunnan jäsen. Ja nyt tuleviin vaaleihin ajatellen, me ajateltiin kysyä sulta määrättyjä asioita, mitkä mietityttää monia. Ja ensimmäinen kysymys olisi sote-asioista. Mitä mieltä Pirjo Niinivirta sä oot sotesta tänä päivänä? No se ei toimi tänä päivänä ollenkaan. Varsinkin vanhustenhoito. Vanhustenhoito on varsinkin etuperällä. Vanhuksille ei ole riittävästi hoitopaikkoja, hoitolaitoksia, varsinkin ympärivuorokautisen hoitopaikkoja suljetaan jatkuvasti tiheään tahtiin, joka ei ole oikein. Kun aikuisväestön ikääntyvät ovat juuri lisääntyvät huimaa vauhtia ja tulevaisuudessa heitä tulee olemaan tosi paljon. Ja jo tällä hetkellä on puutetta hoitopaikoista. Eli nämä hoitojonot on tosi pitkiä. Hoitojonot on tosi pitkiä ja resursseista on muka pulaa, mutta valtio antaa hyvinvointitoimialalle tietynlaisen avustuksen, jonka hyvinvointitoimiala voi käyttää ihan omaan tahtonsa mukaisesti mihin haluaa, mihin he katsovat sen tarpeelliseksi. Ja tässä he unohtavat lähinnä iäkkäät. Ja ihmiset on myös kysynyt näitä, että on paljon sairaanhoitajia, hoitoavustajia ja tällaisia henkilöitä, jotka toimii just hoitoalalla, ovat joutuneet lopettamaan tai saaneet lopputilin suoraan sanottuna. Ja hoitolaitoksia suljetaan, vanhukset ei ymmärrä tätä. Joo, tuota ei kyllä voi kukaan ymmärtää, kun kuitenkin kun on puutetta, mukaan on puutetta sairaanhoitajista ja sitten on kuitenkin vajetta, tuodaan jopa ulkomailta uusia hoitajia ja kuitenkin meillä on lomautettuna jatkuvasti, varha lomauttaa. Tälläkin hetkellä siellä on YT-neuvottelut käynnissä ja lomautetaan hoitajia ja ei jatketa työsuhteita, vaikka työsuhteita olisi. Otetaan mieluummin ulkomailta osaajia, niin sanottuja osaajia, jotka ei vielä hallitse edes suomen kieltä. Ja tämä on juuri suuri ongelma, koska suomen kielen taito on ihan ehdoton edellytys pärjätä terveydenhoidossa potilaiden kanssa, koska potilaat ovat pääsääntöisesti suomenkielisiä ja pieni osa tietysti on myös ruotsinkielisiä. Ja heidän kanssaan niin tulee kommunikaatio-ongelmia, mikäli ei kieliasiat pelaa, eli ei ymmärretä mitä toinen tarkoittaa ja niin poispäin. Että siellä eivät nämä yksinkertaisesti pärjää nämä ulkomailta tulleet ennen kuin hallitsevat suomen kielen hyvän taidon. Ja siihen menee yleensä sen oppimiseen 6 vuotta vähintään, ennen kuin he ovat ihan täysin suomen kielen taitoisia. Joo, mä ymmärrän tämän. Ja sitten on vielä kysymys, oli tämmöinen, jonka yksi ihminen pyysi tuomaan esille, on ongelmanuoret. On mielenterveysongelmaisia, on huumeongelmaisia ja he joutuu todella kauan odottamaan saadakseen apua. Joo, se on tosiaan iso kysymys ja tärkeä asia, koska tulevaisuus on nuorten ja kyse on nuorisosta lähinnä. Ja nuoret tarvitsevat, heille pitää olla tähän akuuttiin alkuvaiheeseen riittävästi hoitopaikkoja, jotta ongelmat eivät kriisiydy. Ja siksi pitää perusterveydenhoidossa olla myös psykiatrisia sairaanhoitajia
jotka akuutisti hoitavat nämä. Eivät ne tarvitse heti mitään erikoissairaanhoitoa, mihin ne tällä hetkellä kalliisiin erikoissairaanhoitoihin helposti sitten ajautuvat, mikä ei ole tarkoituksenmukaista eikä yhteiskunnalle edes halpaa. Ja he tarvitsevat akuutisti hoitopaikkoja. Heille on siitä löydyttävä. Joo, sitten mulla on vielä yksi kysymys, mistä ihmiset paljon puhuu. Eivät ymmärrä sitä ehkä, ja en varmaan ymmärrä ihan minäkään, ja sua ehkä naurattaa se, kun mä kysyisin, että tämä kyseinen ratikka, minkä takia siihen täytyy laittaa rahaa, kun eikö tämä rahan voisi nyt laittaa jonnekin muualle ja lopettaa tämä suunnittelu? Mitä mieltä sinä olet siitä? No minä olen nyt ehdottomasti sen järkevän asian kannalla, että Turussa ei yksinkertaisesti ratikkaa tarvita. Ihan turha verrata Tampereeseen, joka on kaikin puolin erilainen kaupunki. Siellä on erilainen kaupunkirakenne. Kaikin puolin se ei ole vanha kaupunki. Se on rakenteeltaan täysin erilainen, ympyrän muotoinen keskusta-alue ja koko kaupunki on. Niin kun, sinne on helppo rakentaa. Siellä ei ole samanlaista maaperää, mutamaata, kuten meillä on mutaa 5-60 metriä. Ja sitten meillä on myös, kun meillä on historiallinen vanha kaupunki, niin tulee nämä arkeologiset kaivaukset, jotka jo yksistään ovat erittäin kalliita. Kustannusarvio niistä on laskettu joskus jonakin vuonna, että se olisi 25 miljoonaa euroa. Ja kestäisi vähintään 3 vuotta. Ja sitten myöskin nämä arkeologiset löydökset pitäisi konservoida ja säilyttää, ja niille pitäisi varastopaikatkin rakentaa, joita ei vielä ole enää ole Turussa. Että tämä tulee olemaan hyvin pitkä projekti ensinnäkin koko tämä, ja tosi kallista lystiä, johon veronmaksajat ei missään tapauksessa halua. Suurin osa veronmaksajista on ratikkaa vastaan. On tehty tutkimusta, että 85% turkulaisista ei halua ratikkaa. 15% on sellaisia, jotka eivät osaa sanoa tai sitten kannattavat, kun uskovat sen olevan jonkunnäköinen kaupunkikehityshanke, jota se todellakaan ei yksistään ole. Unohtaen juuri nämä kustannukset, joita tämä koko ratikkahanke tulisi tullessaan. Se maksaa vähintään tälläkin hetkellä vuonna 2022 olevan kustannusarvion, lasketun kustannusarvion mukaan yli 400 miljoonaa. Ja se ei vielä sisällä varikkokuluja eikä ratikkamaksuja sinänsä, ja sitten huoltokuluja ja kaikkea siihen sisältyy. Sen ylläpito on tosi kallista ja sähkönkulutuskin on paljon huomattavasti suurempi kuin meidän sähköbussien tänä päivänä tuolla kaupungilla liikkuvien sähköbussien, joita meillä on jo 80% sähköbusseja, ja niitä voitaisiin lisätä. Ja sitten tekniikka on koko ajan menossa eteenpäin ja on tulossa ihan uusia ratkaisuja jatkuvasti. Eli pitkän tähtäimen ja pitkän ajan sä oot toiminut terveysalalla ja oot nähnyt kaikkea. Eli sä oot sitä mieltä, että sä haluat tuoda esille ne ongelmat, mitkä vie liikaa varoja ja vie niitä ihmisiltä pois, kansalaisilta pois. Että sä haluaisit järjestää asioita niin, että kaikilla olisi hyvä olla Turussa. Joo, olen todella sitä mieltä, että veronmaksajien rahoja tuhlataan tässä turhaan. Meillä on ihan muita tärkeitä asioita. Ja sitten on vielä se, että jos tämä on kaupunkikehityskohde ja kaupunkikehitystä ajatellaan juuri tämän ratikkatien varrelle, niin se ei ole oikeudenmukaista, vaan eikä se ole kaupungin kehityksen kannaltakaan hyvää, koska me olemme jo pudonneet kaikista elinkeinorakenteista niin sijalle 20 kohta rankingissa, joka on tehty Turun kaupungissa. Me kiitetään sinua, Pirjo Niinivilta, ehdokkuudesta
Ja me kiitetään siitä, että sä suostuit haastatteluun ja kerroit näistä asioista. Ja me toivotetaan sulle suurta onnea ja viedään näitä asioita eteenpäin. Ja kiitos. Kiitos. Oli ilo ja kunnia minulle päästä tänne teidän kauniiden kivojen ystävien luokse. Kiitos kovasti.